Mitä voi Päijänne tarjota mökkiläiselle? Jotkut sanoo, että on veneilijöiden paratiisi. No, en ainakaan epäile tällä tontilla. Jämsän Säkkiniemi. Jämsän Säkkiniemessä on mielenkiintoinen tää pohja. Täällä on kallioa tai kivikkoa. Ja sitten on vähän pehmeämpää tuossa rannempana. Sähköt tulee tonne tontin nurkalle. Ja tosiaan rantaviiva aukeaa taas tonne etelään päin tuolla mun takana. Aika houkutteleva kohde veneilijöille tai ihmisille, jotka haluisivat veneillä. Tosiaan suhteellisen lyhyen matkan päästä löytyy myös Himoksen laskettelukeskus kaikille laskettelijoille ja talviurheilun ystäville. Tää on aika hyvä paikka rakentaa loma-asunto ympärivuotiseen lomailuun. Rantaviiva menee aika lailla länsi-itä suunnassa. Tuossa itäpuolella on vielä isohko lisämaa mahdollista hankkia. Ja kiva niemen nokka. Täällä on makea puu kaatunut. Aukeaa kohta tosta mun taakse. Se kuka tän tontin hommaa, niin saa tosta tehtyä itselleen oikein kätevän penkin. Tai vaikka 5. Tää Säkkiniemi on kyllä tarkastamisen arvoinen paikka. Tervetuloa kaikki, autolla pääsee pihaan asti. Muistakaa kaikki osallistua meidän viikoittaiseen kuvakilpailuun tägäämällä teidän kesäkuvat hashtagillä minun kesä. Viikoittain arvotaan Ticket to the Moon riippumatto.